Selvä. Onko studiossa valmista? Piano, rummut, tenorifoni, basso ja sähkökitara. Aletaan. 1, 2. Tästä puuttuu jotain. Mikä puuttuu? Laulukomeetta puuttuu, pomo. Teini ihan. Ai niin, laulukomeetta. No mä käyn hommaamassa yhden. Odottakais vähän. Hei, siellä! Osaatko laulaa, poika? En. Loistavaa, tuu mukaan. Poika, mitä sä ajattelit just ennen kuin mä huusin sua tuolla kadulla? Mä ajattelin, että kohta alkaa koulu, kun tulee syyskuu ja... Syyskuu? Hyvä! Loisto juttu, kuule! Nyt sun tarvitsee vaan huutaa tohon mikrofoniin, että syyskuu, kun mä annan merkin. Noniin, aine, mikä sun nimesi on? Topi Torvinen. No nyt se on Top Torvis. Susta tulee kuuluisa levytähti. Top, laulukomeetta, teini ihanne. Hei, tuokin on hyvä. Pane se mukaan. No niin, 1, 2. Nyt oli olevinaan. Anteeksi, mä vaan meinasin vähän värittää tätä laulua. Mitä värittää? Roskaa! Meidän pitää myydä tätä kans. Mutta eikö tää aika lyhyt tää laulu? Joo, mutta radiolla on aikapula ja lyhyitä levyjä soitetaan enemmän. Nehän mä osaan laulaa. No mitäs tosta? Ei ne ulkolaisetkaan osaa. Sulla on sileä naama ja pitkä letti, muuta ei tarvita. Paitsi tietysti, että saat mennä 3 viikossa lanteenheilutustunnille ja 2 sormenäppäilyharjoituksiin. Nasta juttu! Mä oon toivonut sitä siitä saakka, kun mä rupesin showhommiin. Mitä? Kauanko sä oot ollut alalla? Ainakin 1,5 minuuttia. Jaa. Mut viljintyykö se yleisö kans, kun mä laulan? No mitä sä siitä huolehdit? Mulla on tässä huutokone, joka pannaan käynti joka paikassa, missä sä laulat, ja 100 000 levyä myydään hetkessä. Kuules tätä? Taisi tulla vähän väärää porukkaa. No tule nyt pois sieltä rumpalin olkapäältä. Oi, kyllä tässä ammatissa kokee kaikenlaista. No, harjoitellaan nyt vähän, että sä totut huutokoneeseen. Laula! Mut missä on sanat? Mitä mä laulan? No ei sillä väliä. Huuda, mitä sylki suuhun tuo. Mut en mä tykkää tosta pitkästä terävästä neulasta. Mitä sillä tehdään? No älä siitä välitä. Anna mennä vaan. Okei. 1, 2. 1, 2, 3. Koululaiset oppia paljon saa, paljon uutta tietoa antaa. Matikkaa ja hissaa jo maa ja algebraa. Mutta rehti jos sanonut ois vain, että tänään levyn aivan laula sai. Niin kukaan ei sitä kyllä ois uskonut lain. Tekisinkin, kukoja ja parit poiston naskalin. Se saa muu suunen kipeäksi väkisin. Loistavaa! Levy on valmis! Ja nyt Top Torvis sävelradioon ja listoille kärkeen! Lähdetään kahville, pojat.